Não se pôs, Cida. Tá, tá, mas que dá. Oh, deal with it. Muito lambraqueadas. Muito nojo. É tipo... É que ela quer a câmera. Ah, minha não. Laita sun huuja ja sitten juotte päälle. Oli mahtavaa olla samassa. Mistä oli paljon kiveemmin kuin... Nyt niillä se. No, milloin sä pyysit sen pois? Oon, onko se jopa peen? Meistä sokeeks? Täysin. Lyöst. Noni. Mä tuun sun kasvoihin nyt.